Skydive Vaasa! Niin, morjesta Siiri. Hei. Tervetuloa Skydive Vaasa. Kiitos. Mites me ollaan menossa tekemään? Me ollaan menossa tekemään tandem-hyppyä. Oliks oma idea? Ei, kyllä siskot laittoi tekemään, että oli viime vuonna sitten niinku jotenkin lupautunut, kun äite hyppäsi viime vuonna, että mäkin hyppään sitten ensi vuonna, niin no tässä sitten ollaan, ei voinut enää sitten oikein paetakaan asiaa. Kyllä. Milläs mietteillä koneessa? Aivan mahtavilla. Ei jännitä? Ihan pienesti, mutta tää on vaan niin mahtava ajatus, että se kyllä varmasti menee ohitte. Kyllä. Ei mitään, kone tuo lämmittää, niin mennään sinne. Ei muuta kuin oikein hyvä hyppy. Kiitos. Korkeutta tää on 2.5 kilometriä ja vielä vähän pitää nostaa ylhäällä tai matkalla. Hyvätään lentokoneesta pihalle, mitkä on fiilikset? Siellä on ainakin aivan huikeat. Onko tuolta alhaalle tukijoukolle terveesi? Kyllä mä pystyn tähän ja täältä tullaan. Ei mitään, me otetaan kuule vähän lisää korkoa. Something you are gonna regret. It's a little hard to breathe when you're down here, suffocating on the memories of your bullshit. It's not something that you wanna remember. I swear this is something that you wanna forget. If you think that you're alive right now, keep dreaming. I swear I'm never gonna let you wake from this. If you think you'll break me down, I'm loving when you call me out. You're running in circles now. Meinasin kysyä, että mitkä fiilikset, mutta en taida kysyä. Ei, aivan huikeeta! Ei mitään kuulla. Oikeesti, Sillä oli aivan mahtavaa! Onneksi olkoon ekasta laskua. Ai että!